tämä pelihän ei kyllä lupa. Ja rakas yleisö, nyt meillä on menossa Kimble-pelimme tärkeimmät ratkaisuhetket. Seuraavaksi vuorossa on Kopakkalan Petri. Entinen Euroopan mestari. Petrin Tampereen mestari. Vuorosta riippuu hinta. Petri pelaa sinisillä nappuloilla. Petrin iskukyvystä on ratkaisevasti kiinni. Katsokaa kuinka hän lämmittää kämmentään ennen kuin hän valmistautuu ratkaisevaan iskuun. Toi on sääntöjen rajamailla toi. Ei, tää on mennyt. Joo, mun mielestä tää pitää diskata. Tämä muistuttaa valitettava pikkaamista. Petri saa numeron 3, jolla hän siirtää nappulaa. Ja agre päälle! Aggressiivisuuden saa myöskin sinne päälle. Kameramies Honkala ottaa myöskin ja pelauttaa nappulaa ja toivoo parhaimmillaan saavansa 3 6:sta peräkkäin, mutta eihän niitäkään löydy. 1, 2, 3, 4. Tämän jälkeen vuorossa hallitseva Euroopan mestari Sami Kumpulainen nakkaa 6:sen ja... Voi vitu rionkko! Söit mun nappula! No, näin ollen. Se on taas nuilla. Minun nappulat ovat vallan yleistä syöntin tavaraa. Toivottavasti me koppis Petri heittää 3:sen, mutta ei hän heittää 2:sen. Miksi sä 3:sella haluat? Hän on säälittävän lähellä, luulee jo onnistuneensa, mutta kuitenkin niin tällä kohtaa nappi on oikeasti 2:nen, jolloin Petri yritti siirtää 3 pykälää, mutta kaikki 3 tuomariston jäsentä hylkäsivät hänen siirtonsa yksimielisesti. 6:nen, saatana. Mä osaan. Ota 1:llä pakki. Lisää. Tuohosti menee. Joo. Ja tuohosti. Nyt katsomme lähetä, kuinka Sami heittää 4:sen. Näin hän siirtää mestarinen varmoin elkeinen napuloitensa kohti kotipesää. Yleistilanteen vuoksi katsomme. Markku harkitsee liikkuja. Kyllä. Nyt Tampereen mestari heittää 6:sen. Mitä kannata liikuttaa? Nyt vaikuttaa pahalta. Ratkaisun hetket ovat käsille. Sami on voittamassa tämän kohomouden. Sen on valitettavan totta. Täytyy heittää 1 600 000. 2 pykälää. Viitsisitkö Markku tai Sami hyvä siirtää nappalaa? Noin, vielä meillä on sauma, koska säännössämme on niin, kirjattomasti. Sami tarvii 1, 2, edes takaisin emme saa pomppia. 6:sen. Häh? 6:nen. Nyt se oli aika hyvä liikku. Kiitoksia Petri. Kiitoksia Tampereen mestari Petri. Niin. Valitettavasti pelissämme on... Nyt on kyllä voittamaan menossa. Sellainen. Niin Moilasen on muuten voittana. Täällä on keskitytty. Jotta Moilanen ei pysty keskittymään yhtään mihinkään, koska Moilanen menee kotiin takas häpiä. Piste. Kuka täällä on voittamassa, saatan? Honka. Noin. Honkala täällä on voittamassa, siis Honkala on voittamassa. Peli on mielestäni vallan jännittävää, vai mitä siihen sanoo Markku? No ei oo. Peli on tasaisuudessaan lähes hätkähdyttävä. Entäs Sami? Vittuja. No luultavasti hommahan on niin, että peli on tasaista, mutta tiukkaa ja rehellistä. Paitsi kaikki yrittää puristaa toisiaan rehellisesti. Tampereen kaveri. 4. Oi. Niin, tässähän on pidetty huoli siitä, ei että Petri pelaa sinisillä nappunoilla. Honkala pelaa keltaisilla nappuloilla, Kumpulainen vihreillä nappuloilla ja Moilanen pelaa kun pelaa. Täältä 3 pykälää ja se on siirryttävä siinä. Ottakaa huomioon, että Sami on taas... Sami on taas liikenteessä, niin on. Otetaan huomioon, että Sami on hallitseva Euroopan mestari. Viimeistä nappulaansa hän yrittää sieltä väkisin kaivattaa ja ujuttaa kohden luovaa taukoa. Otas ottakaa muuten kiinni. Huomioon sekin, otas että Tampereen kiinni. Mestarilla on kas kaikki nappulat liikenteessä. Niin.
Tampereen mestarilla on kuitenkin oma sanansa tähän hommaan. Toki Sivin mestaruuskilpailussa on todettu monen kertaan, että keltaiset jäävät kotipesään, ne eivät tykkää lähteä aivästä. Onks nää muuten Sivin vai Kalajan mestaruuskilpailu? Nämähän ovat MM-kilpailu. No tässä on. Tuo on menossa voittoon. Eikö sitä voi sallia? Nyt tulle pitäis tulla kuutona. Ei tuu. Hei, sä voit syö. Syö omaa nappulas. Syökkää kyrppä. Eat me alive. Hervan on mestariksi, jos syöt omaa nappulas. Markku, älä psyykkaa. Oho, älä psyykkaa se tuo. Pyynikin. Näin vakavin ilmein Euroopan mestari, hallitseva Euroopan mestari Sami Kumpulainen. Ei helleen. Pistää vakavaksi tähän. Haasen ja liikan, Markku. Sami on tosi isoinen. Tyytymätön. Ei vaan, Sami voittaa tän. Ei. Jos se sitä on syö joku. Kutone. Nyt on jälleen käsillä pelin ratkaisuhetkiä. Emme voi koskaan tietää, mitä tapahtuu tämän napaheiton jälkeen. Mitä sinulla lukemassa lukee? 3. No niin, Honkala saa jälleen yhden kotipesään ja peli on jälleen lähempänä ratkaisua. Mutta... No niin! Syö se Sami! Moilasilla on vauhti päällä! Moilanen on tulossa. Se on vain 1, 2, 3, 4, 5, 6... muutaman pykälän päässä. Kumpulaisen nappulassa. Tässä on johtava Kumpulainen. Tää se on tullut seuraava Moilanen. Se on kyllä... 1, 2, 3, 4, 5, 6... Se on tuo Hervanan mestari kyllä aika lähes. Katsomme tuota... autiota hiekka rantaa. Se mikä on hallitseva Euroopan mestari Kumpulainen hallitsee hermonsa ja kulkaa eteenpäin. Markku, ota kiinni se. Markku on hetken päästä vielä. Saathan se. Se ottaa ykkösen ja sä oot kutosia. Niin. Markku heittää vitosen, tilanne tiivistyy. Topakkala kulkee sillä omaa rataansa. Syöpä Sami tuo Hermannan mestarin nappi pois. Mikäs tuolta tulee? Viitonen. Sillä ei pääse liikkeellekään niinku tavalliset ihmiset. No, no Samille tulee niin. Pieniä. Syö Markku se. Ei vaan saa voitat itse. Ei! Ei saanut sitä naputtaa. Niin pöytään naputtamalla nuo tehdä. No sehän on epäonnistu, kun se oli itse. Nyt on tiukko sääntö, jos on tämmösen paikkaa. Kilpailu Jyrjy. Tulee uus! Tulee! Mitä auttaa numero 6 tässä vaiheessa? Numero 6 pitäisi saada seuraavalle herralle. Siis liikutut noin mua. Onko sä peli ratkaisua? Se auttoi sua. Sä et kyennyt ratkaisua. Pelin ratkaisu lähtee nyt lähellä. Kumpulaisen Samin numerot ovat siinä paikalla, jossa kuutoisella hän lähtee. Sä hankasit sen napin.